tuosta rakennu. Okei, okay, alkaa... Vittu. Jotenkin kyllä. Jotenkin menee hermaa. Ensinnäkin toi OBS, tiedätkö, toi niinku crashaa on vitun ärsyttävää. Plus tiedätkö se, mun pitää mennä laittaa kaikki YouTube, Facebook, kaikki niinku uusiksi. Aina kun toi crashaa. Niin, tiedätkö, miten... Mä vaan hiffaan. Et miten niinku... Mulla, että kaatuuko toi OBS noin paljon? Vittu, kyllä kaatuilee. Auttakaa, saatana. Tidhiis. This is something badass. Something... so bad. Very bad. Baby, I'm bad! Vähän sipsiä. Joo. Mä en tiedä, mitä tuolla OBS:llä tota... Mä oon niinku yrittänyt tietysti tässä katsoa kaikkia näitä juttuja tälleen, mut en mä niinku... En mä hiffaa vaan. Voi lipsata aika good ass, to be honest. Mikä? Ai sä oot... Aa, niin, oho. Ei vittu! Mun piti pitää porkkanaa ASMR tänään. Mä haluan jättää ostaa porkkanaa mukaan. Mä voin olla sipsi ASMR. Olisiko sipsi? ASMR-varoitus. Ui perkele. On hyvä. Tydis voidaan ottaa girl talk. Mitä? Baby, somebody got them.
kun tän ottaa tän täältä. Tehtäis tälleen. Okei, toi oli tarpeeksi. Jatketaan saattaa huomenna ASMR-striimien parissa. Kerro tydis nyt sun huolet. Toi sipsi oli aika hyvä ASMR niinku ääni juttu. Hei broto, what's up broto? Oho. Mitä? Se on se, no niin, mutta sitten ette vaan filaa SMR:ää. Joo, mun äiti varmaan tappais mut. Mun äiti vihaa niinku mässyttämistä tai mitään ruoka-ääniä. Sille, kun mä olin lapsi, niin mä en tyyliin niin oikeesti saanut hengittää samaan aikaan, kun mä syön, ettei kuulu liikaa mitään ääniä. Garka ei oo kuuma tänään. Garka ei oo yhtään kuuma tänään. Siitäkö tää kumpuu? Ei, mä tykkään itse kuunnella välillä ASMR. Tai silleen mä en ikinä mene kattoo ASMR, mutta jos mulla tulee joku, sanotaan nyt joku TikTok-lives, ja sit mä näen jotain ASMR-paskaa, niin sit tota, mä voin jäädä tuijottaa sitä silleen vitun pitkäksi aikaa. Sit mä oon silleen okei, oha. Apua. Okei. Hello Osan, thank you. Omalle teille sanon, että ikinä ei saa pilloissa auki ja mässyttää. No hyppäs jotakin.
pitää lopettaa tää herkuttelu. Kukaan on mulle luvan ostaa sipsiä? Mä en tiedä. I'm from... I live in Estonia, but I'm from Finland. What about you, Ozan? Kärsii misofoniasta. Joo. Millennial humor. Voi olla. Okei. Okay. Mitä alkaa pelaa jotain hyvää nyt, kun tää menee ihan yli? 18 on jo iso. On kyllä. Miten pelataan? Mitä me ostetaan? Pitäisikö me ostaa? Pitäisikö me nostaa? Nice baby. Ota vähän mun Trinidia. Sata spinniä. Siinä voidaan tehdä vähän jotain ostoja. Vähän tekisi mieli ostaa San Quentinia. Ehkä voisi ostaa vähän San Quentinia tämän jälkeen. Pupupuutarha. No vittu, se pupupuutarha-peli on kyllä ihan paskaa. Eikö se ole ihan paskaa? Pupupuutarha. Pupupuutarha. Paprikka. Osta paprikka parin kappaleen, mutta ei lähde. Vittu, mitä pitää? Sweet Bounces. No. No joo. It's aight. Niin oottelis. Jep. Miks mä aloin syömään sipsiä, mutta syödä ruokaa? No joo. Lasketaan jäätely karkiksi. Lasketaan. Kyllä mä voisin olla karkkila, koska saa syödä jäätelöä. Siinä mä vaan syön jäätelöä. Hei Roki. Hello, hello. Sille... No joo, en mä tiedä. Siis, no joo, siis no niin. Sitten aloitan huomenna. Fair play. Ok. Täällä joku laittaa moi ja sit ok. Kun mä sanon moi takas. Ota botti. Vittu! Mä just sanoin, että mun äiti vihaa tota... Mitä mä just sanoin, että mun äiti vihaa mässyttämistä, niin kuunnelkaa, mitä se laittoi mun ääniviesti. Toi tarkoitti, että miten vittu paljon sä mässytit? Mä joudun laittaa Twitch pois. Mä sanoin, mä en tee fiila mässytystä. Ei sit ollenkaan. Tupla way mom. Tupla way mom. Kuka laittaa mango vessassa? Jep. Kulliverkitti seuraamisesta. Kulliver, en tiiä. Mä just ihmettelin aiemmin samaa, että mikä vittu se on. Ei mitään hajua, mutta jos sä saat tietää jostain, niin kerropa. Mullekin. Mä mietin ihan samaa. Mä tiedän, onks mä missannut jotain.
En mä tiiä. Wow-pottia. Joo, niin, mut niinku kenen se on? Onks se niinku... Niinku mikä homma? Kuka siellä on? En mä tiiä. Pitkä laittaa kaks pringlesiä yhtä aikaa suhun silleen yhden kielen myötä yhden päälle. Ai silleen niinku... Ai silleen niinku akuankka style. Joo. Mitä settiä? Siinä kimpassa tein kaikki Wispin striimaajan kuvan. Niin mä katsoin just, että siinä on Jerkutus ja Finnish Lampre, Gambler, Finnish Gambler. Mun Jarttu, joo. Moi. Joo, en mä kyllä tiedä, mikä vittu se on. Oota, mä käyn kattoo ton diskon. Ei mitään hajuu. Kuka kohan? En kyllä vittu tiedä yhtään. Mitä vettu? Mitä haju? Mitä hittoo? I don't know, man. Sä oot töissä, niin eikö sun pitäis tietää? No ei vitussa. Sen takia mä oon teillä töissä, kun mä en tiedä vittu mitään. Haloo? Haloo? Mitä vittu? No ei, mut ei mulla ilmoitettu mitään. Hei Raiko. Töys. Joo, sipsi. Meni sit sinäkin oikein siitä. Vaihtakaa vittu kaikki paska. Okei. Okay. No nyt syön sipsiä. Ja mua ei vittuukaan kiinnosta. Tee mielipiteet musta. Okei. Okay. Mikä selkeä? Paljon mulla maksetaan kuukaudesta? No siis silleen oikeesti. Haluatko tietää? Haluatko oikeesti tietää? Okei. Okay. No oikeesti. Jos lähtee tuplasplitti, olisi kiva. Joo. No mä en voi nyt kertoa kumminkaan. Ehkä sit kun meillä on Kirman kanssa vikastriimi, niin me voidaan tehdä silleen, me kerrataan kaikki. Oh my god, paljon mä saan 5 € päivässä, oh my god. Käyttääks sitä? Mulla on vaan cliffhangeri ihan sairas. Joo, ensi viikolla vika live. Kyllä, kyllä. No mä tiiän, mä alkoi ihmetyttää kyllä toi Weasbyn juttu, mikä toi on.
Mä yritin katsoa niiden Discordista, mut en mä niinku löydä. Baby on... Mä oon lauda. Joo, mut potkitaan Weespinilta ja Mr. Gamblet pois. Kaikkea. Mut potkitaan kaikkea, että salee kohta ulos. Ja silleen... Katsotaan. Joo. Jotain potkut, okei. Okay. Dipsi. Nyt otetaan. On hyvä, baby. Tarvii vähän enemmän spiittiä. Meillä on vielä spinni hyvin. Wah. Mä otin joskus se pois Depsiltä. Mä en tiedä miksi. Tuplaspiitti. Miks kyllä mä otin se pois? Dipsi oli vitu ärsyttävä. Musta mitä se teki? Ai niin vittu, niin kun tydis vittu. Mä annoin sulle bänniä ja mä annoin sulle timeoutia ja sit Depsi otti sen pois. Kun sä olit vitu ärsyttävä myös silloin. Jopas kaikki on vitu ärsyttäviä. No. No Gulliver, kuule. Mä en kyllä syö. Periaatteessa voi ahottaa, kun en mä voi sitä Winspinia. Mä en siin... Mitä sä oot laittanut rahat johonkin, mistä et tiedä mikä se on? En mä tiedä, broini. Okei, okay, no tää... Oot sä lukenut tätä chattia? Tää lukee, että... When does it start... Siitä on vastannut, että some technical problems. Soon hopefully. We are so sorry, but there are some tech issues. Amalie ja Woody. Eli joku Amalia ja Woody pitää sen. Okei? Okay. No niin, kato. Siinä. Hyvä työntekijä. Tiedän mitä mä teen. Yes, mennään. Haluatko te nähdä mun haukat? Haluatko te nähdä mun haukat? Mä oon treenannut. Hei, on iso. Hei, no kattokaa vielä mun olkapäät. Näyttää vähän... Vähän on vitu testo oikeesti. En mä tiedä mitä mä teen maailmalla. Se on sipsi. Ja nyt kun mä näytin mun haukat, mä oon hyvä omatunnolla syödä sipsiä. Jes, no niin. Mä haisin, okei, testohan, joo, no niin. No. Splittaa nyt toi kolmaskin. No splittaa jotain. Joo, pidetään huppari päällä. Mut joo, okei, eli siellä alkaa joku Weespin hommeli. Niin, niin, ojo. Ja vittu sun... Moi Atro. Vittu sun, sun kai on ollut depää. Mun kai on tuoksuu kukkasille. Käytätkö alkoholia? Silloin tällöin. Joo, silloin tällöin kyllä, juu. En mä kyllä silleen niinku, jos ei... Mä oon semmonen, että jos mä oon kavereiden kanssa ja mennään jokin ulos, niin sitten... Mutta en mä kyllä silleen muuta oikein. No välillä striimissäkin ehkä välillä. Atro, käytä sitä vahvempaa. Kyllä tota herskaa välillä silleen, jos on semmonen fiilis. No en käytä mitään vahvempaa. En tietenkään. Huumeet on vahvasta. Mut joo. Nyt mä voin juoda kyllä pitkä aikaa. Team herska. Slay! Slay queen! Käytätkö säkin herskaa? Okei, toi on hauska vitsi, anteeksi. I'm so sorry. Mutta, joo. Viimeinen pyöräytys, ottakaa nyt.
Nyt mä aloin juoda. Milloin mä juon viimeksi? No, kyllä mä join viime viikolla vähän Kirmon kanssa striimissä. Mut joo, nyt mä aloin juoda johonkin kuukauteen, koska mä menen nenäleikkaukseen ja alkoholi ohentaa verta. Ja niin, mä saatiin melkein omat takas, joten otetaan toinen. Herska on herbamaare. Herbamaare on hyvä. Tykkäättekö te enemmän aromisuolasta vai herbamaarasta? Terkka, mut sanotaan vaan väriä. Atro, et sä tiedä mua. Aromisuola, jep. We will see someday because my friend know you, but your granny. Atro, ei sun kaverit tiedä mua. Mitä sä selität? Valehtelija. Ja mä teen nyt hervu maareihin, mä vetän nokkaan. Joo, kelaa. Siis vittu, se pistää niin matkoille oikeesti, broidi. Et vittu, sä tuttu, teet sä valvoa 5 putkea. Legit, hervu maare. Huhhuh. Tää on vitsi, älä laita herbamaareja nokkaa oikeesti. Väärä kolo. Onko siinä tehnyt silleen, että mä oon päätellyt IG-kuvasta jonkun pituudeisen? En kyllä oo. Viruketta. No mulla on tossa monsteri. Mä syön tästä chipsiä. Kenen pituutta sä päättelyttelis? Tai viruketta. Väsyneeltä? Näytäks mä väsyneeltä? En mä oo väsynyt. Mä oon just herännyt. No nyt ottakaa vähän sipsit pois. Ai joo, okei. Anteeks, mulla on myös suklaapatukka. Ja munkin... Joo, mutta oikeesti kun mulla on ongelma. Mulla on ongelma. No herännyt just. No mä heräsin 12. Eli periaatteessa just. Anteeks narppa. Vai. Mut. Sä pystyt siihen narppa. Hyvää yötä, JMZ. Moi keha. Vedetään patukkaan, no joo. Sä oot ihana. Pus. Joo, nyt mä syön sipsiä eka. Mä oon bulkilla. Ollu 4 vuotta. Oottakaa vaan, kun mä kuttaan.
uskois. Ai niinku raallisesti vai kertoin? Kinderpatukka on hyvä. Söin eilen Okei. Okay. Joo, mä oon syönyt karkkia vitusti. Okei, okay, älkää vittu tuomitko mua. Kävin eilen Prismassa. Töiden jälkeen. Kävin hakee tämmösen. Tää on juna. Kattokaa. Kattokaa kuin hieno. Tää on juna. Eli siinä on tommonen pääsiäispupu. Ja sit siinä on niinku tota, sit siellä sisällä, tuolla junan sisällä oli niinku pääsiäismuni, mitkä on niinku kindermakujunamuni. Juna, mitä? Kinder. Ne munat oli silleen, Kinder Maxi-patukan muna, niinku muna. Mitä vittua te olette? Kyllä te tiedätte, mitä tarkoittaa. Ihan nyt vitun hyviä. Oli niin hyviä. Vittu. Mä ärsyttää, että kuinka paljon niinku mä tykkään ruuasta. Ja herkuista. Tämä on oikeastaan aika rankkaa. Mä haluaisin, että mulle ei olisi silleen... Oli juna ja oli muna, joo. Ei vittu, kyllä näkyy. Siis ei sitä nyt näy, tiedätkö, kun mä piilotan itteni tänne. Tiedätkö, mutta ottakaa vaan. Kyllä. Joo, oli sika hyvää. Niinku... Tosta ehkä tuli mun uusi obsessio. Kun... Rahat takaisin, on hyvä. Älä tulla taaksepäin, tulee missattu slottisi. Häh? Slottisi, mitä? Slottisi, tulee missattu slottisi. Nyt. Ja mä ajattelin, että broidi on noin neitsyt. Halapa. Ja käykää kuuntelee Lyttä mun maineel PT2. Droppas perjantaina. Käykää kuuntelee Spotify. Tai YouTube. Olkaa hyvä. Tosi hyvä biisi. Kirmon laskettelutaito, mutta vittu Kirmo on kyllä niin huono oikeesti. Kellä menee olkapää? Kellä menee olkapää? Mä oon laskettellut silleen 2 talvea. Ja Kirmo on lasketellut koko sen elämän ja silti mulle ei ole ikin mennyt mitään. Ja se vitun goblini. Hei, mä haluaisin pelaa, vittu kun täällä ei giganttuus. Mulla on vähän semmonen giganttuusolo. Teemo ei hyvin. Ei hyvin, ei hyvin. Puolet takaisin, oli ihan paska. Tähän vähän näitä. Sä oot valehtelijatyydissä, sulla ei oo OnlyFansia oikeesti. Älä puhu paskaa. Ootteko pelannut tätä? Viisi elämää myönnetty. Odenssi kiitti seuraamassa. Mikä maku sinne? Okei, okay. Mä tiedän. Suola ja vinjetikka. Silloin joskus, kun mä muistan, kun nää tuli ulos, mä vihasin tätä. Tai silleen mä vihasin tätä hajua. Mut nykyään, ai vittu, tää on vaan niinku, Mä muistan, mä en edes sietänyt tätä hajua, kun ihmiset alkoi syömään näitä. Mut... Sit yksi päivä jotain vaan kävi. Voi Odessi, en mä tiiä. 11 elämää, ihan hyvä.
Se on mun tota kotsu äidinkieli. Niin tiedätkö sä helpompi puhua suomea? Mä kyllä ikin nostan sitä paprikaa. Mä ostan joko sen vihreän tai tän. Tai paprika hot. Juusto sipulikin on hyvä. Juusto sipulikin on hyvä. Juusto sipuli hyvä. Juusto sipuli oikein hyvä. Okei, tansemi vitun hyvä. Mä en oo saanut ikin näin paljon elämiä. En oo ikin saanut näin paljon elämää. Baby on on hyvä. Kiitos keha. Oho. Äijä meni ihan villiksi. Markkinoi... nice! Toi on hyvä! Nice! 700! Okei, kato perkele. Noniin. Okei, toi oli vitun kova. Ai vittu, toi on kyllä... Toi kun toi levii toi wildi, niin kyllä toi on niinku... On niinku miellyttävä näkö. Markkinoiden paras sipsi. Mä en tiiä. Paras sipsi. Sitten kyllä vetin hyvä. Tuli vielä 10 elämää jäljellä. Atro... Kuka sä oot? Vegaani hässäkkä. Linssi snack aito gender. Toi on hyvä. On ihan hyvä. Oho, sahaajalla oli sama. Mitä? Hyvä vittu. Mä en yleensä osta dippiä, ellei se oo jotain, ellei ne sipsit oo tylsii. Mä oon perunut mun sinne, mut yleensä mä en oo niin... Dippi joo, mut... Oi... Ei oo mitään. Mut joo... Meillä on 7 elämää jäljellä. 6. Vielä on kesä jäljellä. Vielä... mitä siinä sitten menee? Mä muistan. Vielä tulee... Oh, thank you, Steve. Hello. How you doing? Hartsit. No no, no hyvin. Hartsit. Artsi. Onks se vaan artsi? Se on hartsit on hyvin. Nice hyvää. Siellä on kusisia päiviä. Tää oli hyvä. Tää oli erittäin hyvä. Saatiin 2 jaksi ostoa enemmän lisää paljon. Tää oli mun paras osto tästä. Mutta tarvii 15 elämää. Et... Tiedätkö sä, 15 elämää. Ei oo helppo saada 15 elämää. Miks tää puhutaan suomeen? No, puhun vain. Poppamiehen punainen sipsipussi on meikä lemppari. Poppamiehen? En oo maistanut mitään poppamiehen tuotteita. Poppamies. Pop your pussy like that. Let's do it. Pop. Do it right, lick it good. Eat that pussy baby like you shoot my neck. My back, eat my pussy and my crack. 6 elämää. Jäljellä. Ei kun me myönnetty. Mä
My neck. My back. Okei, okay, ei hirveen hyvä. Kuusi elämää vain. Koska mä menen sakkoon? Söin ennen kamikatsikastikin siiven. Sain diplomin. Mikä vittu on diplomi? Diplomin! Kieli kipeä paskaa, miten se sattoo. Voitko sanoa pedille terkkuja? Voin. Voin. Mistä sä tiedät pedin? Kuka sä oot? Kuka sä oot? Mitä sä teet? Kunniakirjan. Niin, diplomin. Joo. Okei, niin mä kelasin, että hippasinko mä vaan väärin. Diplomin! No mitä hittoo? Onks toi Nicki Minajin biisi? En mä sit tiedä. Ei toi Nikin. Vai mistä Nikin biisistä sä puhut? Ne copystriteihin. Olipa maailman paskin bonus nyt kyllä, pakko myöntää. Te ette kyllä pelkästään kirmukaan tätä. Kyllä. Kessu nyt silleen kerran kaksi kertaa vuodessa voi eksyä tänne, mutta tiiäks se joo, minä ei kirmo. Kirmo tulee takas, Kirmo tulee huomen. Hei, huomen Kirmo-striimi. Wow. Ah, Kirmo. Am I right? Juomaan. Mitä? En mä tiedä, kenen biisiä lauloit. Joo, ei se ole niinkin. Mut, en mä muista äsken näin. Aa, ihmettelin, mihin Kessu kerronu. Ei toi oo vappikaan, mutta joo. Seitsemän enemmän myönnetty, ei paha. Voi antaa vielä vähän elämää. Ei ollut murtanut kättä, sillä oli vaan olkapää jotain. Nyt se joutuu pitää tietysti sellaista tukijuttua 2 viikkoa. Vittu mikä hessu hopa. Vittu hauskaa. Okei, ei oo hauskaa, toista on sattunut vähän. Joo, ei oo hauskaa, anteeksi perunsanani. Mut silleen se vi hauskaa. Onneksi ei tarvinnut, siltä otettiin kuvat ja muut. Se oli lumilautaille. Tai Kirmo on levillä ja sit eilen se oli ottanut lumilaudan alle ja mennyt ja sit se oli kaatunut ekas mäessä ja sitten no siihen loppui se. Mut onneksi tulee vikan päivänä. Jostain hissistä, ei. Oot sä levinnyt hissistä alas? Kuka on levinnyt hissistä alas? Mitä hit? Mit hittaa? Ei. Mut joo. Hyvin vittu, mua ei pelottaa se kyllä, että jos tippuis jostain hississä. Sit sulla on joku lauta siinä ja apua. Ois katsottu, kun kaatun päälleen. Ihmettelin mihin Kessu kadon. Joo. Taas 7-9. Äskenkin oli 7-9. Okei, vaihtaa peliä. Miten me otetaan seuraavaksi? Otanko vielä yksi? No niin, mä kato. Savuora, mä mietin ihan samaa. Trendi tuli hissistä alas ekalla laskukerralla. Se olisi ollut poikki. Ai saatana. Miks musta tuntuu, että kaikille menee solisluun? Mun yksi kaveri oli kans ekaa kertaa laskettelee. Ja sitten se oli mennyt siihen, mikä se on se paha mäkilevil. Se tiedättekö te, se jyrkin. Mä tiedän mikä idea, jos sä oot ekaa kertaa laskettelee ja sit sul menee, sanotaan, että sul menee ihan ok. Tai en mä tiedä, oliks se mennyt ok, mutta se oli mennyt siihen mustaan mäkeen ja sitten sillä oli kans solisluu murtunut. Eikö mennyt murtunut, mennyt poikki ja sitten tai niinku tullu ulos tai jotain. Niin helvetti. 6 elämää myönnetty. Fruit party. Voidaan ostaa vähän fruit partia. No kentä mä nyt sanon pedille terkkuja? Sanotaan vaan Slotmysterille terkkuja. Pidän silleen, kuka vittu on Slotmysteri?
Tarvii nimen ja osoitteen. Tai jo miltä uudella kuitenkin niin kuin D1. Niin ja hissistä. Jep. Miten se hissistä? Mitko levii? Ei se laskee. Tupa hissistä. Nice! Helvetin hyvä. Okei, kannatti ottaa yksi vielä. Oli hyvä. Okei, 6 elämää voi maksella myös. No meillä on kyllä hyvä multi. Tuo on kyllä ärsyttävä, että tuota ruskippaa. Ei vielä konnektaa mikään. Haista pelle. Mun piti sanoa perse. Mä haluan sanoa perse. Niin mikä? Mini! Mitä hele? Nice! Okei! Mä olin silleen, ei mikään mene tonne. Hups! Nice! Okei, kova. Kova, kato! Okei, 6 elämällä. Okei, eli sä et edes niinku... Tää maksoi enemmän kuin 15 elämää. Ei oo elämistä kiinni. Ei oo siitä monta elämää myönnetty. Helvetin hyvä. Oota, paljon toi niinku on 4x osto. Yli. Hyvittäin hyvä. CCC. Helppo ja kiva, kun tää niin pelaa. Näin se on. Ei vielä alkanut se Weasbin kimppaa. No helee. Ikävää. Mitä nois? Ei, se oli vika. Oliko se mitä? Siis saatiinko mä toi uuden? Siis mitä? No mitä kävi? Saatiinko me ton 400? Saatiinhan me! Mitä meil osuu? Vittu, mä menin katsomaan sitä Weasbin kimppaa. Saatana Gulliver, perkelee. Ei saa puhua mulle, kun on bonus meneillään. Mistä se tuli? Vittu. Aina mä nukun. Aina kun osuu, niin sitten mä katon johonkin muualle. Perkelee. No okei, nice. Ei se haittaa. Silti se tuli, vaikka en katsonut. Mitäköhän siinä osuu? Mä pakkaan klippaa ja katsoa. Okei, helvetin hyvä. 2,8 ei lähti. Okei. Mitä siinä tuli? Nice! Siinä oli ihan vitusti wild. Mä missasin ton. Okei, kaunis. Näittekö te? Te varmaan katoitte tätä. Mä katoin vittu kamalin sinun. Oi, miten kaunis. Mitä kaikkea siinä on? No kaikkea vähän. Ei se oo mitään premiumia, mut okei. Toi on kyllä vitun, toi on niinku, mä kiroilin niin paljon, mun pitää lopettaa taas tää kiroilla. Mut toi on niin tota, toi näyttää niin, tiettekö te, toi näyttää niin hyvältä, toi pötkö. Paskat symbolit, niin oli paskat symbolit, mut silti makseli. Mä en antanut varmaan kolikoit mistään. Annetaan tuplakolikot. Onko hyvä? Okei, meidän on pakko ottaa vielä yksi. Meidän on pakko. Ihan hyvä yksi vielä. No ihan helvetin hyvä yksi vielä. Meidän pitää ottaa vielä yksi vielä. Vielä yksi. Okei. Thank you.
Okei, okay, 6 elämää. Onks kuus elämää meidän niinku lucky number? Koska äsken kun oli 6, se makseli. Nyt jos tulee 6, niin se, okei, okay, se vois voi maksella. Onks kokonaan suomalainen? Joo. Mun molemmat vanhemmat on suomalaisia. No ei. Mun molemmat vanhemmat on Iranista. Iranista on molemmat vanhemmat, mutta olen syntynyt ja kasvanut Suomessa. Kiva. Nyt lähtee elämään kyllä aika nopeasti. Olis tullut premiumille 10, no joo, helposti. Jos noi makseli tolleen, niin kyllä olis sitten ne maksellut silleen, että huppu. Silleen, että huppu. Okei, pitäisikö me vielä vai vaihdetaanko me? No, kusihata. Mä oon nähnyt tätä, okei. Okay. This is for you, Michelle. Äskenkin mä otettiin yksi vielä, niin tuli 3K. Osaaks Irani? Joo, kyllä mä osaan vähän farsia, mutta mä oon nykyään paska siinä. Mut kyllä mä jotain vähän osaan, joo. Joo. Mutta aloittaa. Tiedätkö, olisi hyvä, jos olisi jotain iranilaisia kavereita, niin siinä mä voisin puhua niiden kanssa, mutta ei mulla oo mitään iranilaisia kavereita. Eikä mulla oo elämää. En osaa viroa. En. Joo, olisi oikeesti tosi hyvä, jos mulla olisi jotain iranikamua. Sitten voisin puhua niiden kanssa. Tai no... Mitä, pitäis vaan puhua enemmän, niin sit se tulis takas. Ai viro. Mä tiiä. Tiettekö mitä? Mä haluan ostaa ompelukoneen. Haluaisin ostaa ompelukoneen. Ja alkaa ompelee jotain vaatteita. Musta tuntuu, että se olisi hauska harrastus. No, mä muistan, mä pienen silleen ompelin käsin itselleni jotain mekkoa jostain kankaista, mitä meillä oli kotona. Mut sitten kun mä katsoin, muistatteko te sen muodin huipulle? Oliko se muodin huipulle? Ja sitten suunnittelin niitä asuja. Ja siinä mä ajattelin, että musta tulee semmoinen, tiettekö te, kun suunnittelen asun. Mä ajattelin aika paljon, että musta tulee jotain. Mut nyt mä haluaisin ehkä ostaa joku ompelukoneen, koska sit se on hauskaa harrastus. Mä myös haluaisin ostaa DJ-boardin. Sitten tässä kyllä se on hauskaa. Joo, Project Runway. Mä asun Virossa. Joo. No, kun mä asuin Suomessa Helsingissä. Ei. Suomessa mä asuin Helsingissä. Ei kun käydä niiden Euronixiin, kysyt hyvän tarjouksen.
Nyt hyvän tarjouksen. Niin. Joo, voi olla missä. Haluan vielä yhden. Jännä, kivat musat. Päästinkö musiikeille? Joo. Juontaja. 4 elämää, okei, toi on huono. Paitsi että kun meillä oli 6 elämää, niin me saatiin 3 koonia, et en mä tiedä. Tää voi maksella, voi olla, että ei maksella. Ovea sanoi sen streamissa, että toi hyvän, että sä oot hyvän näköinen. Joo, hukka rakastaa mua. Niin, huula. Niin, jos lähtee miettii. Toi on ihan vitu hyvä pointti. Jep. Mä en pääs vittu älynnykkään. Täytyy varmaan slaidaa DM. Eiks hukkaa sinkku? Voi vittu. Okei, nyt tää on huono. Pärjää englannil, joo. Tai suomella. Hukka on komistus, no onhan se. Mitä käydä kusen nyt? Gate. Voidaan ottaa gate-ostoi tämän jälkeen. Sopisitte hyvin yhteen, voisitte olla pelailemassa 200 euroa champagnea. Huula, onko se virolainen? Tykkääkö sä asua Suomessa? Nice, en mä tiennytkään. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Mikäs täällä? Kyllä kai tykkään. Niin. Joo, en mä tiedä, ne on aika samanlaisia vaan. Musta tuntuu, että ne on aika sama. Suomi ja Viro loppujen lopuksi. Mut... Mikä tää biisi? Niin mun tykkää kusalla. No niin, palata asiaan. Meikä käy kusalla. Palaillaan. Ottakaa tosta Maxwellin. Kiitos.
Joo, bonus. No niin, tanko. Paska musiikki pois. Kiitos paljon, kiitos paljon, kiitos paljon. Kuuliko tää nopea? Hukka on mun mielestä sika hyvän näköinen. Moi Aaron poi, napsuhan se, napsuhan se. Ja hukka on mun unelmien mies. Moi haastemies, kyllä sale, joo. Joo. Hei, onks täällä Gates of Hadesi? Ei. Paska peli. No tää on muutama spinni tätä. No en tiedä, onks se Gates of Hadesi niin spessu, mutta tää on vähän nyt uut peli. Joo, kimppa loppu. Oli huono kimppa. Tai siis joo. Ei ollut hyvä. Hukka kiesuu virros, niin voit mennä kylään ja tehdä yhteistriimin. Niinpä. On kerran Hukan kanssa tehnyt yhteistriimin. Menin Tampereelle. Ehkä se oli tarpeeksi. Se oli sellainen tarpeeksi. Se tarviiko toista. Juu. Book of Maya vitosen laukulla. Book of Maya, mikäköhän se oli? Voidaan katsoa löytyykö sitä. Okei, mitä me pelataan? Book of Maya. Mä en kyllä tiedä. En mä tiedä, onko sitä täällä edes, mutta mä halusin pelata sitä rehellisesti. Ei sitä oo. Ei sitä oo täällä. Tähän muutama geitsi. Muutama kahteesi on volumi pysi. Onko Twitchissä paljon porukkaa livessä? Vai niinku katsojia vai niinku... Voi kun näytät niin surulliselta.
Joo, mä oon. Mä oon. Paljon ihmisiä on livessä, joo. Tai mun livessä. Tai no en tiedä paljon mun ihmisissä livessä on. En katso. En katso. Katsotaan. 100 jotain näyttää. 124 näyttää. Tai katsota sitä. Ihmisiä voi olla ja voi olla, että ei voi olla. Mikä spinni? Oho! Okei! Anna lisää multia, kiitos. No hyvä, 300. Nice. Oi juma, toi olikin. Kelkkaa tohon kuin 50. Ai että. Hello Jokke, moi ja mitä äijä? Venttiville kiitti seuraamisesta ja poikani kiitti seuraamisesta. Sori, mä en kiittänyt teitä. Kiitos Kikissä seuraamisesta. Saa ihanaa, jee! Yeah. Okei, no tuli rahat takaisin. Siis... Se oli se yksi pinni. Se on se yksi pinni, mikä voi maksaa, ja sit se on niin siinä, tiiäks. Näin iso multi heti. Tuleekohan laamatsi takaisin? Laamatsi on ollut tällainen... Eiku onko? Se on aina silloin tällä. Joo, mä fiilaan. Joo, mullakin on silleen, kun aina teki mielis puhua jostain, mutta sit jotenkin ei pystynyt silleen, ei voiko niin hyvin selittää, niin sit se vaan on sen kertomista. Kyllä se on kyllä suomeksikin, mut joo, fiilaan. Nyt voit kuulla kertoa niin iso kuklove, että tää on kyllä kiva. Pystyy ihan vaan niin paljon paskaa. Suusta tulee. Okei, sormus. Mutta on hyvä. Okei, liila, punainen, keltainen multi, vihreä. Joo. Punainen. Ei oma. Keltainen. Joo. Multi. Sormus multi. Liila multi. Vihreä multi, sormus multi. Ja multi tuli. Sormus. Okei, okay, on hyvä. Olen se on. Ihan vitusti! Nice! Kova! Okei. Tosi hyvä. Okei, Gates on kuumana. Moi Sara, moi Pena. Kerrankin vikaspinni alko. Jep, vikaspinni aina on deadspinni. Melkein aina. Tai jos ei se ole deadspinni, niin se on paskaspinni. Kyllä on tosi hyvä. Miten menee? Miten kuuluu? Joo. Ja sittenkin tos multi. No niin, multi!
Multi, big ass multi. Anna nyt, kiitos. Otetaan riimut, perkele. Mä maistin se multi halunnut mieluummin. Multin oisin ottanut mieluummin. Any day. Mut on kuuma. Ihan jumis kun kello siirrettiin, päivä meni kokonaan ohi. Joo. Joo, mä olin vielä hereillä, kun kello vaihtui. Kello vaihtui, niin tota... Mut se oli hyvä. Ei ku ei se ollut hyvä. No en mä tiedä, onko siinä mitään väliä, oliks mä hereillä vai en oikeesti. Jos lähtee miettimään, niin ei sillä... Moi Jonni! Mut joo, ollut ihan hidas päivä tänään mullakin. Mutta joo, ihan hyvin menee Jonni, miten sulla? Mitä sä nauraat jokin? Mikä kello psykoosi, niin... No helvetti. On se kiva, kun on pidempää, valosampaa, pidempää, niin... Pidempää. Sara. Pidempää. Onko se pidempää vai pidempää? Voit sanoa molemmat. Sara, onko sulla S2? Kelotko, että mä kirjoitin S2 ja silti mä sain ihan paskan? Onko se ostaa 12 tonnin supervoi? No totta kai joo, mitä ikinä sä haluutkaan, miksei? Pulliveri, joo, miksei? Puhuin just äitin kanssa 2,5 tuntia puhelimessa, no ihanaa! Mäkin puhuin äiti ja veljen kanssa eilen. Ei eilen, vaan perjantain 4 tuntia puhelimessa. Nais, katso tää peli kyllä... Kuinka spinnii meni vasta? Oi vittu, 12. Onko 500 paljon? Niin tekee. Sormus. Toi, vihreä. No liila ja vihreä ja sit juttu. Vihreä. Kaksi vihreä. Joo, sitten kruunu. Tai jotain. No on hyvä! Taas vitun hyvä! Mitä helvettiä? Paljon toi on? 500! Broidi, tää peli on kuumana nytten! Miten joka osto maksaa? Oho, on painaa. Lavailen draamasta. Ron on feikki. Ron, mut mä en kukaan tiennyt, että Ron on ihan perseestä. Et mä en oo yllättynyt. Ja toi Lana on vaan tyhmä muija, joka on rakastunut. Ja sit se vaan luulee, että Ron on hyvä äijä, vaikka se ei oo hyvä äijä. Lana on vaan tyhmä. Se on tyhmä. Oikeesti, ihmiset kun ne rakastuu on niin tyhmiä. Mä en niinku kestä sitä. Niinku se oikeesti, mä en kestä sitä. Siis mä alkaa niinku oikein vituttaa, kun mä mietin sitä. Eli oli just veljen synttäreillä, mutta siellä ei kerrannut äitikään juttuille, kun piti leikkiä pikkuli. Oo, ihana. Idiotit, niin siis oikeasti rakastuneet ihmiset on niin tyhmiä. Ei mun muuta. Sit joo, rakkaus on kivaa ja silleen, mut sit kun sä... Sit kun sä niinku... On niinku vituttaa. Aha. Idiotit, jep. Entä? Niin, no, niin kahti jakautunut. Joo. Mut kyllä mä ymmärrän, tai no siis, mä... Niin. Mä tiedän. Tekin ne on kaikki vitu ärsyttäviä nyt. Mulla meni hermo siihen Shackiin. Tanya on vitun ärsyttävä. Jesse ja Will, ne on niinku... ärsyttäviä. No, jotenkin kaikki. Ei oo kiva, mieti mikä fiilis siellä villalla.
Niin. Siis, oh. Koska ne vaan nauttii nyt? Sano mun kaikista normaaleja. Kai on ihan vitun jotenkin. Kai on vitun hauska. Tai se on niin semmonen... Se on niin semmonen... Olivia! Se on niin semmonen... Niin. Jos se on jotenkin... Olivia! Se on niin vitun. Moi Masa, ihan hyvä sunnuntai-meininki. Mikäs siellä? Vähän tämmönen... Joo. Ihan hyvä meininki. Olivia! Niin, en mä tiiä. Äidiot tai kaikki. Tyydis idiootit ja idiootit. Tää peli kyllä nyt niinku antaa koko ajan taas. Tää peli kyllä niinku... Äsken melkein rahat takas. Niin periaatteessa saa rahat takas, jos lähtee miettiin. Mut joo, mulla oli 3 jaksoa kattomatta. Ei silleen, että en mä ois ollut kiireinen tai mitään, mä vaan en oo jaksanut kattoa. Jotenkin mulla menee, ei, en mä tiedä, piti, ne alkaa olla ärsyttäviä ne ihmiset siellä. Tupitittiduu! Onneks mä en ite oikin ärsyttänyt, tai mitään. En oo spoilaantunut kokonaan voittajista, mut kyllä on semmonen kausi, ettei mitään. Joo, mäkään tiedä vielä kuka voittaa. Mut ei mulkaan mitään hajua. Niin, koska yleensä tiedätkö, sulla on joku lempparipari aina Love Islandissa. Mut nyt mulla ei oo kyllä ketään. Mä oon silleen, että ootte kaikki niinku jotenkin. Joo, silleen eikö mä olin ihan silleen, ah Casey on ihana, mutta nyt sekin on ärsyttävä. En mä tiedä. Tää nyt oli huono. Moi Jerry, mitä äijä? Tästä aikaa. Tiikästä aikaa. Kiva, hyvä. Toivottavasti kaikki hyvin siellä. No long time no see. Jep. Mitäs sulla, mitäs mulla? Eipäs tässä mitään. Joo, ei mitään. Elän vaan. Joo, kyllä me muutettiin just niin, ei kerran koneella olla. No niin, joo. Joo, vielä asun täällä Virossa. Virossa vielä toistaiseksi ja kyllä. Joo, tein tiiä. Vielä aika meininki. Se on sipsiä. Minun stadio. No, toukokuussa. Alle 2 viikkoa, niin menen Turkkiin. Nenäleikkaus lähenee. 13 päivää nenäleikkaukseen. Sitten takas Viroon. Ja sitten toukokuus, Sale Stadi. Ensi kuun lopussa, okei. Tää menee level 2 helposti. Tässä ei oo vaikee päästä level 2:lle. Mikä ei mene nenäleikkaus? No nenäleikkaus. No, miksi ihan käy nenäleikkauksessa? Koska ei tykkään tästä olevasta nenästä. Joten käy leikkaamassa pois.
koko nenän. Mitä vaikka on nykyisessä? En tykkää kyhmystä. On liian iso minun makuuni. Minun naamaani. Ja Voldemortin takaisin. Tää on kyllä vaikea peli, mä en ymmärrä tätä. Menee hermo. Tässä... Elää viitti. Viittiin. Viittinhän minä. Viittinhän minä. Onko hyvä, että on syönyt aamupalan, niin nyt syön suklaa tai sipsiä? On hyvä. On hyvä. No niin, Jerry. Niin on. Kohta mulla ei enää. Big Bamboo. Vois ostaa vähän Big Bamboo. Donni. Vesi ja leipä, en tiiä. Wanna be person. Kyllä mä taidan silloin ihan person olla. Cool. Sehän niin toimi. Iranissa, en tiedä. Se on bueno. En mä oon missään karkkilakos, sä oot karkkilakos. Mitä vittu? Mun varrior. Kyllä Turkista varmaan pääsen, mutta en ole kyllä suunnitellut vielä Iranin reissuun. Tässä ehkä joskus käydä. Katsotaan milloin. Mä huijasin, ähä. Mähän sanoin, että mä tilasin energiaoman, että mä tilaan myös suklaata. Brig. En muista. Mikä on Braid? Laitoin Braid suklaa, niin tulee vaan pikkareita. What the fuck? What you mean? En ole kyllä tommoista suklaata syönyt. Oo, isees. Okei, tasu 3. Eikä näin onni. Näähän se on.
Okei, okay, onko toi hyvä? On, sensational. Okei, okay, rahat takaisin, on hyvä. Se oli vaan 9 pistettä. Tähän muutama Big Bamboo Super. Ahaa patukat. Niin, mut ahaa paku... Ahaa paku... Pakupak. Paku... Ahaa patukat, eikö se oo vähän niinku susu? Ei se oo susu, mitä vittua mä selitän. Ei se oo susu. Mut se on se toinen, mitä saa irtiksistä. On kyllä hyviä. Ei se oo susu, mitä mä selitän. Anteeks. Onko super? Hiihtokilpailun jälkeen alasteen lämpimä. Mitä hittoa, emme saatu mitään ahaa patukoita. Kuppi. Näin. Kuppi. No okei, okay, toi on hyvä. Tai jotain. On toi hyvä. Pakko ton olla joku. Pakko ton olla rahaa tästä jotain, en mä tiedä. No melkään. Okei, okay, oli hyvä, oli hyvä. Kuppi! Oikeesti! Mitäs se sieltä ei terry? Ai on. No kiva, no hyvä. Kiva. On rahat takaisin. Otetaan, otetaan. Ei kyllä, ei kyllä kertaakaan saatu kuppeja. Oi. No hölli ihan tuo. Ah, break oli eikä break. Ah, okei, okay, okei. Okay. Mm, okei. Okay. Joo. Mikäs kumma kun ei löytynyt. Ai vittu, mä haluan nähdä kirmonta. Aa, toi! Mä muistan ton. Toi näyttää hyvältä. Ja mä muistan kyllä, miltä toi maistuu. Break, toi. Maistuisahan tuo. En mä kyllä tiedä, onks mitä sun toimintaan tykkäis. Joku, mikä se on se keltainen ja se keltainen patserin pieni. Ei juippi. Tai joku jappi. Juippi. Missä on kultaiset kupit? Ei kyllä anna meille. Ei kyllä anna, ei kyllä anna kultaista kupia. Joo, da capo siis. Joo, mitä vittua. Eks, ei se ollutkaan mikään juippi. Suffeli. Suffeli ihan ok. Chilisuklaakin oli ihan ok. Katsotaan vielä yksi. Striimaa Kirmo, joo. Kirmo on vaan ollut levillä nyt tän viikon, mut Kirmo tulee huomen. Mikä oli famipatukka? 8 spinniä. Fami! Joo, muistan tän. Eiks niitä oo enää? Ei kyllä sano. Toi näyttää ihan suffelle toi paketti vähän. Fami, fami. Tommonen. Fami. Juu. Kirmo on vielä yhtenä kappaleen. Joo, sillä meni käsityyliin sijoilta tai jotain olkapää tai jotain. Ei sijoilta, en mä tiedä jotain. Mut sillä on semmonen käsituki.
Suffeli on huikee. Suffeli on ok. Suffeli on vähän niinku, mut suffeli ei oo suklaapatukka. Se on vaan niinku, tiettäks te, suffeli on vähän niinku funny keksi pala. Ja se on niinku patukka periaatteessa. Ai on fami. No mitä hittoa, en oo nähny ikuisuuksia. Kato, kultakuppi. Kultakuppi tuli. Jagge on kyllä, ollaan ollaan pyöritelty tätä ikuisuus, että kyllä vois kotiuttaa ennen kuin tää menee kuoppaan. Se täytyy tänään. Mut nyt vähän vituttaa kotittaa. Mä haluan päästä takaisin 15. Tai ei varmaan kyllä niin käy, kun näin ajattelen. No hyvin, niissä on jotain tryffelittejä. Ei kun suffelia se keksi sama asia. Onhan suffelia se fanipatukka. Eikö fani keksi? Vielä yksi. Arvostaa, ettei tullu hyviä kultakuppeja. Jos tulee hyvät kultakupit nyt. Hei Fati. I'm good, thank you. How you doing? Ei famis mitään vohveli. Ei fami, mut suffeli. Ei vaan suffeli ja fani. Eiks oo fani? Se semmonen pussi, missä on niitä keksei. Niin se on vähän niinku suffeli. Ei fami ja... Niin. No, saa rahat takas. Okei. Okay. Ei kun fasupala, niin juu, fasupala. No jumalauta vittu, mitä mä en tiedä mitään. En mä tiedä kuka ei ole. Tarttis pötköä. Tarttis pötköä. Se oli ennen fanipala. Ei tyris. Tiedätkö, toi on vaan sun mielipide. Ei tyris. Hei Heke. Lopetan karkin syönti. En vittu lopeta. Ethän sä kerro mulle, milloin mä lopetan karkin syömisen. Eihän se niin toimi. Otetaan muutaman multi. Tulee muuten pömppismasu. Mut jos on jo pömppismasu, niin sit se, tiiäksä, on siinä. On jo pömppis. Joten, mitä menetettävää tässä on? Ei mitään. Onks, ei oo hukkaakaan näkynyt. Tiettäks tää? Mainotkaa te sitä, mitä te syötte, ja mä mainitaan mun syömisiin. Okei? Okei? Selkeä? Fasupala nykyään. Okei. Fasupala. Joo, ei oo hukka viestitellyt. Joo, ei. Okay.
Voidaanko avaa vikakin? Päästiin vikaa. Nyt voi maksalla. Okei. Okei, okei. Melkein omat takas. Melkein. 3, 1. Poista paska. Okei, nyt on ihan hyvä setup. Oota, vittu, tapahtuu taas liikaa penaa. Rottie! On hyvä! On ainakin 230. Okei, 174 melkein. Harvinkoja voi saada lisää spinnejä. Anna premiumia päätyyn. Okei. No ihan, mut on noin hakoa. Mä veikkaan, että on 150. Okei, miten toi oli enemmän? Okei, no mut otetaan. 2 hevosta. Oli hyvä. Otetaan toinen. Tää makselee! Tää makselee. Okei. On hyvä. 3. 2 parempi kuin 1. Tarvitaan tassua. No yksi tassu. Napoleon. Ei kyllä, että saa Napoleon, se on vähän tylsä. Olin väärässä. Onko se uusi juttu sulle? Mä en tiedä. Okei, vielä yksi. Sitten vaihdamme. Hirveesti meillä on wildia. Okei, vielä yksi tassu. Voi antaa vähän wildiakin, voi antaa vähän wildiakin. Sieltä hyvä, on hyvä. No, 3 spinniä. On hyvä. Antohan se. Toi, sä pidän syyri, missä ne wildit on, tiiäksä?
Kuinka pelissä niinku silleen? No okei, okay, anto sinne. Saanut pelkkoa sitä enää. Onko tää sitä uutta relaksia? Ei ole. Mitä vittu? Ei ole. Hello, RRT. Hello, hello. What's up? Hello. Hei, tää oli ihan hauska tää Katmandu. Helkin peli. On ihan hauska. Säkin oot hauska. Mä oon välillä ihan hauska. Välillä sitä on ihan hauska. Fine and you, I'm good as well. Yeah, I'm fine. Boing. Okei, toi on hyvä. 140. 154, okei. Vielä joku. Okei. Tiiäks, tää on vähän niinku toi, mikä se oli se peli? Se Elkin toinen peli. Mikä se on? Alkoiko sekin koolla? Ei se alko hoolla. En muista sitä enää. Mikä se oli? Se missä on se... Vittu, mikä sen nimi oli? Mitä googlata? Olla joku... Eiku B-llä pitää propaganda. Eiks tää oo se? Se on niinku se. Tää on mun mielestä ihan sama.
tunnet on mikään. Helvetti. Okei, vihreä. Oh, Jonni, halli takas. Halli takaisin. Per nine. Okei, vaihdetaan peliä. Kyllästyin. Mikä olisi parempi yhdistelmä kuin Karga ja tää yksi hyvä biisi? Tydis. Sorry bro. Ehkä Jonni voi antaa sullekin halin. Ihana Jonni. Usun. No nyt sä vaadit liikaa. Sitä ei kyllä nyt ole tarjota. Yksi on katkenut. Anta sanoa. Oki hitti Jonni, kiitos paljon. Mitä teet töiden jälkeen? Mein kotiin. Kotiin sale. Nukku. Tänä, niin, kotiin vaan. Mitäs sä teet töiden jälkeen? Sä en ole töissä, aha. No joo, on sunnuntai. Ja kello on jo 10:30. Mutta joo, ei oo oikein mitään suunnitelmia. Joo. Oletko ottanut märkää viime aikoina? No en kyllä kauheasti, joo en. Kyllä viime viikolla join muutaman shotin. Kun Kirmon kanssa täällä striimattiin, mutta ja meillä oli spessupäivä. Mutta nyt en aio juoda. En aio juoda ainakaan 3-4 viikkoon, tai no tämä, eiku siis, niin, joo. Juon varmaan ensi kerralla toukokuussa, ellei sitten huhtikuun lopussa ole jotain pirskeitä täällä. Mutta toukokuun 6. päivä menen katsomaan Helsinkiin stand-up-komedia-showta, niin
ehkä silloin saatan juoda vähän ja menen juhlimaan. Ja silloin on myös kaverini syntymäpäivä, joten varmasti ehkä saatamme juoda muutaman juoman myös. Tai ajattelimme mennä syömään ja katsomaan sitä showta. En mene esiintymään tällä kertaa. Kanava jo English on, mitä tapahtuu? Ei mitään, vaan kunhan puhun suomea. Ei kannata ihan tosi raskas ja looseri olla. Joo, ei se juominen, ei se kyllä joka viikonloppu natsaakaan. Ja rankkaa semmonen. Kyllä sit jos on meno ja meininki, niin ei se nyt niin, kyllä se on välillä hauskaa, mutta sitten liika juominenkin on vähän silleen, että mitään vettä. Mutta joo, nyt kahden viikon päästä lähden Turkkiin nenäleikkaukseen, niin alkoholi ohentaa verta, niin sen takia sitä nytten tämä on, tulee kolme, enkä varmaan enää leikkauksen jälkeenkään suoraan mene juomaan, että tulee varmaan noin 5 viikon tauko, niin se on ihan hyvä. Siksi 1 päivä on ollut selvinpäin, välillä tulee hirveä viinahimo, kohta 20% tavoitteesta ollut selvinpäin 365 päivää. Arvostan! Ihan vitun kova. Ei oo helppoa. Sitä ei edes tajuu silleen, kuin paljon niinku oikeesti silleen niinku... Tai niinku... En mä tiedä, mäkään kyllä niinku juo hirveesti. Mut silleen... Alkoholi on niin semmonen niinku... Siis se on niin silleen normalisoitu, että alkoholi esim. Jois joka viikonloppu. Ja mun mielestä se ei niinku ees ok. Tai ei mua niinku vittuakaan kiinnosta, mitä muut tekee. Mun niinku ite just. Ei pysty juoda joka viikonloppu. Kyllä nyt välillä on silleen, että on joka viikonloppu jotain. Kannattaa meillä on jotain huumeita. Ei näinkään. Uusi nenä maksaa päälle 3 000. 3 250. Tuleeko kiva? Toivottavasti se nähdään sitten. Toivottavasti tulee kiva nenä, en tiedä. Vähän jännittää, että... Joo. Pahin pelko on silleen, että sit tulisi semmonen possuinen. Muutama karkas pieni vielä. Niin, ei sitä ikinä tiedä, toivottavasti. Oliko muita toimenpiteitä? Ei, eikä ole suunnitelmassa muita toimenpiteitä. Ei. Joo. Toi on tommonen juttu, mitä on miettinyt niin kuin joku 10 vuotta. Niin, päätin nyt tehdä sen ja sitten... Katsotaan, jos nyt tulee 10 vuoden päästä joku uusi, mitä on miettinyt pitkään, niin sitten ehkä, mutta ei kyllä ole suunnitelmissa mitään muuta. Mitään muuta itsessäni muuttaa. Kaikkeen muuhun on tyytyväinen ja uskon, että kaikkia muita osia itsessäni voin jopa oppimaan rakastaa, mutta ne on semmoinen mulla, mitä mä vaan niinku, en ole vaan oppinut rakastaa sitä ja aion muuttaa sen. Toivottavasti opin sitten rakastamaan sitä. Mutta katsotaan mitä käy. Ei sitäkin nyt tiedä. Toivotaan parasta. Moi Nennu. Joo. Suomeksi on. Suomi! Ei viihdytä mua, moi Nelli. Viihdytä sä mua. Onko mä joku viihdyttäjä vai? On hyvä.
Oliko toi tarpeeksi? Kiitti. Yes. Kun nykyään suomeksi... no tota... Onhan tää kivempi puhua omaa äidinkieltä. Ja niin... Joo. Helpompi puhua täällä omia juttuja ja näin poispäin kommunikoida. Apua. En. Mitä itse on Nelli? Mitä sä oot Nelli tehnyt tänään? Ai niin, sä teit sitä koulutehtävää ja katsoit ampumahiihtoa. Joo, kuulostaa hauskalta. Hyvä päätös. Ehkä mun nenästä tulee tämmönen. Samaa mieltä. Mitäs Nennulle kuuluu pitkästä aikaa? Okei, kato, no niin, Nelli. Nellin masennusviikko on ohi nytten vai? Let's go. Mähän sanoin, sieltä se lähtee. Moi Niilo. Entä en nyt puhut suomea? Joo. Siis et tajunnut, että mä puhun suomea vai luulit, että mä en osaa suomea? En lupaa. Ei tarvi luvata. Kunhan vähän yrittää vaan. Vittu, Karka kyllä on ollut ihan paskan ihe tänään. En tajunnut. Joo. Nyt tajusit. Niilukopteri. Okei, mun Petrinidi. Tottuin siihen, kun niin... Joo, kyllä on itekin. Viime tiistai, tai siis tiistai mä aloittiin puhua, tai aloin taas, aloittiin striimattaa suomeksi, niin... Joo, kyllä vaati itekin totuttelua vähän. Itekin vaati vähän. Tai niinku, joo. On niin tottunut siihen. Vuosi me vedettiin enkuksi. Tyyliin, niin... Se oli jo syvällä siellä päässä. Hyvä kuuluu entä sinulle. En oo teidän liveä kattonut moneen aikaa enkku. Enkkua puhutte ite meinaa osa enkku. Joo. Niin mä muistelenkin jotain, että sä silloin sanoitkin silloin joskus, kun vaihettiin, että varmaan jää vähemmälle, kun et osaa niin hyvin enkkua, mutta ihan hyvä kuuluu mulle joo. Eipä mitään niin kuin ihmeellistä. Joo. Kessustriima... No ei se oikein. Sanoisin, että ei silleen. Kyllä se väli niin kuin ehkä saattaa ilmestyä tänne, mutta ei mitenkään silleen, että silleen aktiivisesti. Et ehkä joskus yllättäen voi olla, että ilmestyy. Mutta joo. Tää on niinku Big Bass joulubiisi. Pitäisikö me ottaa chili ostoi? Helvetin se helvetin gamblausrulla vaan usein menee vähän tunteisiin. Vois kyllä ottaa vähän chili ostoi. Vois kyllä ottaa. Vois olla ihan hauska. Mm.
Otetaan näiden spinnien jälkeen. Chili ostoi. Joo. Ja maksi spinnit. Kirmu tulee huomenna takas, joo. Joo. En tiedä, tuliko se tänään virraa vai miten. Voisin itse asiassa katsoa sen sijaan. No en tiedä, tuleeko tänään. Tänään tai huomenna. Mutta joo, huomenna varmaan striimaa. Moi Ville. Ville B. Miks toi meidän chatti lagaa? Okei, mitä suomea bro olla? Lansi olla ei billai. Kyllä se tiiä. I wanna wake up in the morning, no no no. Kiva niin, sun ei tarvi olla yksi. Onko kiva? En mä tiedä, mulla on ollut ihan mukavaa kyllä yksi. On ollut ihan mukavaa. Ei mitään valittamista. On ollut ihan lepposaa. On osunut. Kyllä tästä on tullut, no ei tänään nyt oikein mitään isoa, mutta joo, kyllä tästä on ihan hyviäkin tullut. Kirmo tulee munkaan Turkkiin. Joo. En kyllä tiedä, mitä mä tuun jaksaa Kirmoa vittu. Kirmous voi olla samassa hotellihuoneessakin. On kyllä mennyt nopeita viikko, niin on. Ota vähän ekstra chili ostaan. Aika hyvä darra, uff. No varmaan ei ole varmaan viikkoa, ei ole kyllä Mr. Gamblel viikkoa striimejä. Mä kyllä ajattelin striimaa omalle kanavalle kyllä vähän sitä nenäleikkausmeininkiä, että mitä tapahtuu, mutta joo. Mä koitan silleen nenäleikkauksen jälkeen tehdä silleen, että voisi joka päivä tehdä semmoisen lyhyen striimi-updatein, mutta katsotaan mikä fiilis on, jos on ihan hirveä fiilis, jos... Niin, riippuu mikä fiilis on. Sen jälkeen. Mut joo, 6-13 päivä, niin ei tule mitään striimejä. Joku 6-... Joo. Vittu perkele. Voi olla kipeä. Frostiäähäs? Ei ehkä noin. Katsen varmaan, joo, ehkä, joo. Kyllä mä salen katon Kirmoa, kun kumminkin viikon senkaan on, niin vähän vaikea olla näkemät sitä. Bodyguardiksi, niin, no ei bodyguardiksi, mutta ehkä niinku hoitajaksi. Katsotaan, miten se suoriutuu siitä tehtävästä. Se on hirveen luottavaisin mielin. Monet on mennyt myös yksin nämä leikkaukset, en mä tiedä. Tää. Kirmosta omaishoitajan vuorostaan, jep. Kerrankin näin päin. Okei. Ai niin, Kirmalla on käsikanto sitä. Joo, se pitää sitä 2 viikkoa. No joo, mut se saa sen just pois, kun me ollaan menty sinne. Joo. Kaksi. Hyvä tulee.
uskoisi. Please, voitko päästä? Yes, hyvä. Mennään päätyyn. Mä oon 24. Mä 20kin käy. Ai niin, Laamatsi. Miten sun menee sen rakkaudenkaan? Otaanko me 20? Otaanko me 20? Hei, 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 hei. 20 voi maksella. Ota. Pääty. Ota. Ota. No otetaan. Et peli lämpenee ja sitten voidaan seuraava menee päätyä. Kun muuten tää peli tajuu. Mä niinku yritän, okei. Okay. Osumia, eka spinni. Kerroin menee ylös, on hyvä. Ei me oltiin just viihteellä. Oi, no ihanaa. Vaimon kanssa viihteellä. No helvetti, kuuntelin. Okei, Rii. No juhu. Kukku sinne, nikku se ei. Tänään mä heräsin, mulla oli vähän kurkkukipeä. Mä heräsin yöllä monta kertaa siihen, että mä olin ihan vitun jäässä. Mä ajattelin, kun mulla oli nyt muutama yö, mulla oli putkeen silleen kuuma, kun mä nukuin, tai silleen oli vaikea nukahtaa, kun mulla oli batterit täysin. Niin mä laitoin ne kokonaan pois. Niin musta tuntui, että se oli huono päätös. Siinä mä oon ihan jäässä. Äläpä poika jo paskaa. Voi laamat se mitä hittoa. Oi, oli paljon vihreitä. Ei kyllä omia tullut vielä takaisin, että aika paska. Niitä vittu. Pinnee kalmiin takas. No pitkä aikaa nähnyt plus nelosta. Okei, nyt päätyy. Okei, okay, no ei vielä. Tuosta maksaa myöskään. Tuo on kyllä masentavaa, että sä pääsee ekasta. Hielavette. Päästään nyt ekasta sisään. Täytyy sitten alkaa hommia. Ooo! 2 plus 4! Mitä hittoa? Okei, otetaanko me toi?
Otetaanko me toi? Ei ikin tuppuus kakku. No välillä, mut pitäis me jättää toi? Kas toi niinku on merkki, et tiiä, sä haluu antaa jotain. Kymppi. Ai vittu nois. Hyvin detspinnejä, no niin. Jussi kiitti seuraamisesta. On kyllä antanut hyvää deadspinniä, mutta tuli rahat takas. Kelpaa. Tein kulle tapahtui noin ohjelma. Ei ku jäi. Ai noin napsu, no näinhän se on. Nyt on napsu on kyllä niin hyvin, että ihan ymmärrettävä. Ei voi kaikesta voittaa. Okei, no sieltä. On 2x-osta siitä. Eikä gamblätty, että periaatteessa on hyvä. On hyvä. Okei. Vähän makseli. 2 pinniä jäljellä. Okei, tää oli ihan hyvä. Mistä te puhutte? Mä en niin kuin ymmärrä. Nää ostot on kyllä harvinaisia, tuntuu, että 2. Ei enää osta chiliä. Ai kukaan. Niin en mäkään kyllä hirveästi enää chiliä osta. Tano, tarkoitit sä sitä. Mut joo, en oo kyllä, en mä tiedä, jotenkin näinkään, no kun mun meni enää gamblet välillä niin vitun tunteisiin. Mut nyt me saatiin 2+4, niin oli ihan hyvä. Niin, joo, sama, joo ei kyllä hirveästi ostakaan. Mutta tässä on niinku pakko gamblää. Tai silleen, 8 spinniä niinku tuntuu, 8 spinniä vaan natsaa. Toi gambler rullaa pitun ärsyttävä. Niin, jep. Ja nyt me mennään päätyy. Noinko pitää päästä tää eka taso läpi? Niin, 90% gambler menee kun sirakkoihin. Tulee kalliiks tää peli. Okei, nyt päätyy. Moi M100A. Saat upee. Moi upeus. Vittu. Se on vitun ärsyttävä tää peli. Okei. No aika
Kiva veisneen. Kiva veisneen. Näytti kyllä paremmalta, mutta... Roidi upee. Plus 4. Voisi ostaa pari duellia. Mä en ole sitä pitkä aikaa hirveästi ostanut. Mulla on vähän mennyt siihenkin hermo. On tullut niin monta kertaa, vittu nollaa, jos voitko siitä. Ostaa 200 duelia nolla. Vittu! Tää on kyllä ärsyttävä! Tän takia mä en pelaa tätä, kun menee patajumiin. Helvetti! Vittu, tää on kyllä vittu. Okei, okay. Ne vaihtaa. Vaihtaan. Eihän näitä paha lenni. NZA 29. Ja dueli on hyvä välillä. Tänään voisi olla hyvä. Ja pitkä aika on ollut hyvä. Toi on niinku ärsyttävintä, kun sä saat VS ja sitten mikä konnektaa. Törkeetä. VS ja valilla on hän. Just näin. Okei, no... 8, 2. No braidi. 6. No... Tossa kolmas rillillä olisi voinut olla jotain... 6x taas. Olisi voinut olla jotain premikkaa. Joku ole takas. Ei hirvein, mutta ei nyt mitenkään hyvä. Okei. Kuule, jämministä napsaat. Ei. Vässää, mä katsoin, että meillä olisi tuota sinistä. Tällä viikolla on tullut ihan hyvin osumaan. Päästiin 15 kiloon, mutta nyt mä oon taas tota, vähän kuopannut. Mutta jämministä tuli 6K. Ollaan tässä pari päivää nyt putkeen osuttu. Sitten tuli Dead Canary. Tuli Dead Canarista, tuli paljon siitä, tuli 10 000 X. Se oli ihan kiva. On ollut kyllä hyvä viikko. En oo kyllä niinku joo. On ollut hyvä viikko. Ei oo ihan perussaldo. Fine in the hole. Pitäisikö me ottaa Fire in the Hole? Vai pitäisikö me ottaa Dead Canary? Pitää nolla. Oh. Tää on vielä yksi. Aina nyt enemmän kuin yksi. 3kin on hyvä, jos on vaan hyvää multia. Markku. Miks et cash auttaa? No ajattelin, että tänään vois tänään tyyli puolet vois ottaa pois ja jatkaa sitten. Kato, huomenna uusi viikko, uudet voitot, uusi meininki.
Mut sit taas kyllähän toi 10 kilo näyttää aika leijalta, tiiäksä. Fire in the Hole ostaa. Mun lempi ostaa Fire in the Hole, se on 4. kättäri kyllä. Musta tuntuu, että se on niinku ollut paras mulla. Otetaan vielä yksi. Moi meimelu. Mitä äijä? Okei. Kymppi. Ysi. No toi on ihan decentti. Ihan decentti. Anna vielä yksi. Ei. Vittu mikä viikonloppu. 51 on kännissä aivan vitun festareilla. Ai niin, sä olit siellä himosfesteillä. Oliko hyvä? Oli silleen, miksi sä oot ryypännyt noin paljon, mut... Festarimeininki, festarimeininki. Miten meni? Käviks me kerro jotain hauskoja tarinoita? Tähän muutama Firein taholle ostaa. Firelde. Firelde hole. Jees, Anna Abreu veti kovan keikan ja kaikki muutkin. Eli vielä jatkoi, veti Maija Vilkkumaarena aivan täyteen. Okei, hauska. Kuulostaa hauskalta. Eli hyvä meininki leissä. Oltiin siellä meidän naapurimökin mammojen kanssa, kun oli kaikki meitä plus miinus 10 vuotta vanhempia, niin poltettiin pilveä siellä niiden kanssa ja ohti paskaa. Kuulostaa ihan hauskaa. Kuulostaa semivitun hauskaa. Olisi kyllä kiva päästä festarin pitkästä aikaa. No joo, kohtuun kesä. Joo, pitää itsekin ostaa muutama festariliput. Joo. Ensi vuonna uusiksi sama. Kova. Weekend-liput, okei. Tää ei kyllä vittu. Mun pitää käydä kusalla. Pitää käydä kusi. Tiedän, me emme ole siittänyt tosta. Yhtäkkiä weekend. Jep. Kelaa. Joo, ketä weekendeille se esiintyy? Okei, mä oon kusella. Burbur.
Oi juma, mikä ajatus, Wild Wilto. Moi, on offi. Kui suomeks? Vammatti. Kova puhun suomen. Moi, MTS. LOL. DJ from Mars veti aito hyvin. Oliko se from Mars? What the fuck? Mit vittu, me ollaan from Earth. Miten se oli from Mars? Toi on crazy sikki, jos lähtee miettimään. Toi on sikki. Niin sijoita joku suomeksi täydellä, että saa kysellä hei, senkin moderaattori Nelli. Saa kysellä mitä haluaa. Jes, eli mun kuppi koko 21B, mun jalka koko 38. No ei näköjään. Tämä on paska. Karga on ollut ihan paska tänään. Joo, on ollut ihan paska. 4 vuoden mode. No nyt menee ihan yli. 4 vuoden mode. Tämä on meidän paras mode. Tämä on meidän paras mode. Mä en tiedä, ehkä mä... Ehkä parmi on. Hypnos olee. Hypnos vois olla. Tai Nelli. Onko Garga 2? Jos Garga 1 ei maksa Garga 2, se on pakko maksaa. Ottaa 100 spinniä Garga 2. Sitten mä ehkä lähden kotiin. Tai nyt siis mä lähden kotiin, mä teen muutaman jutun tällä koneella. Koitan. En, mä asun Virossa. Virossa asun. Hypnos. No niin, mut Nelli. Sä et oo nähnyt sitä, koska sä et oo täälläkin. No ei. Pieni sarkasmitutkan tarkastus tähän väliin. Mitä vittua tarkoitat? Aa. Tai hypnos. Niinkö? Juu. Yes. Niin päättelin. Joo. Täällä mä oon asunut nytten. Täällä jonkun aikaa. Vittu oikeesti kun miettii, niin kauan mä asun täällä 1,5 vuotta. Yli 1,5 vuotta. Mä vastasin sulle, Noffi. Mä sanoin, että on paha vaan. En mä tiedä. Ja kivempi puhua omaa äidinkieltä. Silleen. Mut niin, yli 1,5 vuotta asunut täällä. Ja aika on mennyt ihan helvetin nopee, tiiäksä. Ja mitä mä oon tehnyt mun elämällä? Oonks mä tehnyt mitään järkevää, jos lähtee miettimään? En mä kyllä varmaan oo. Onks mennyt eteenpäin elämässä? En mä kyllä varmaan oo. Onks mennyt taaksepäin elämässä? Joo. Periaatteessa. Hannu kiitti seuraamisesta. Hannulle kiitoksia. Okei, okay, turma tatuointi. Noa. Janne. Hali takaisin. En kuullut, kun telkkari huutaa, no hittolainen. Ottako sipsin? Tos. Ota. Ota sipsin. On hyvä. On salt and vinegar. Joo. Salt and vinegar. Sometimes it does.
On hemo hyviä. Ai etti, että kun maistuu, siis ai että ne on hyviä. Ai että... Mistäks te tehdä tommoista aloin? Kattokaa, mun suu ei siis liiku niin paljon. Oh my god, mun suu ei liiku yhtään, näittekö te? Aika vittu talenttia. Aika talenttia. Hurjaa. Aika talenttia. Oota. Osaatteko te noin? Hankielämä. Haista vittu. Hanki ite. 4 hemotralli. Mä fiilaan. Joo, Jonnin etunimi on Jonni. Onks Noffin etunimi Jonni? Joo. Eikä täällä on tänään. Mä vois olla suusta puhuja. Eiku mahasta puhuja. Tänään on meininki. Se on suusta puhuja. Kiitos. Mitä tänään kaikki kuuluu? Mennäänkö tänään videtään? Onks tänään videot jossain? Siis sit on kai ihan paska... Oikeesti, ootteks tänään hyvin? En mä nyt oo niinku niin taitava, mut kyllä mä oon vähän ok. Mä oon parempi kuin ette te varmaan noin hyvin tos. Oottakaa. Testasko kukaan? Kapellisena huutelen täällä. Niin, sä oot just tommonen. Eiks kukaan testannut kotona? Mitä kuuluu, Korileena? Idiotit. Testasitte kotona. Miettikää mitä teette. Yksi vaan huutelette täällä. Te ootte ihan idiotteja. Ihan idiotti meininkiä. Sä olen Suomi. Onks se enää juttu? Joo, Nelli varmasti oli huono. Joo, varmasti oli parempi siis. Joo, jep. Mä uskon oikeesti melkein inshallah. Ilmoittaudu sinne. Ah, mutta mun pitää olla joku... Eiks pitää olla joku pehmolelu? Te niinku luulitte, että tää puhuu. Moi, kyynäkin! Oota. Moi, kyynäkin täällä tänään! Minä ja Kirmo striimataan tänne. Minä, Kirmo. Joo. Pääosin. Mitä vittu? Tuleeko se korko ulos urkista? Toi oli semi hyvä, näittekö? Tuleeko korko ulos urkista? Toi on paska peli. Pelu on mielu jemmini jorssi. Ai kyllä mun huuli vähän huutui. Heilu. Nyt tulee. Ei vittu. Eikö oo? 3, 2, 1, 0. Pum, karka. On karka. Kato. 4 on kesästriimeri. Onko 2x? Ei oo. Otetaan toi. Vittu kuuma karka oikeast. No pinkit voi tulla vielä pienillä. Ei voi tulla kun on tyhmää ja menee sen päälle. Menee niiden päälle. Jos menee niiden päälle, niin sit se ei ota niitä, tiesittekö? Se pitää mennä viereen, että se niinku ottaa se. Mä tiiän, Kessu on kotonansa. Ei, Kessu, siis... Kessu tekee muita hommia, Mr. Gamble. Kessu on busy business man, okay, se ei. Sillä ei hirveesti aikaa täällä istuskella ja pelastu ottaa.
No niin, on tyhmä uhlu. Me ei pelu immuniorsi. Kerro, kun sai selvää. Miten sä oot siitä selvää? Mä lopetan tuota työtä vielä unuvaita. Vittu! Vittu! Mä laitan tää mun suuri. Mikä täällä on meidänkin? Mikä täällä on meidänkin? Mikä täällä on meidänkin? Toi oli jo. Pitää vähän hymyillä. Mä en tiedä kukaan olla. Mikä täällä on meidänkin? Mikä täällä on meidänkin? Onko täällä ollut videot? Okei. Vittu, että oli paskakarva. Kouhussa. Mä ostin yhden purilaisen. P on vaikea sanoa sille, ettei liikkuu suuret. Sen mä hiffasin. Mitä kuuluu, Marja-Leena? Mikä on sun ihanteena? Mä oon ihan hyvä. Mä en tiedä, mitä vittua te olette paskaa. Moikka. Elä vittu mies. Se meni mun taas. On se kova, eiks ollukki? Mä luotan Savuaaraa, se ei oo trolli. Kaikki muut on trolli. Tyttö, eikö vielä enää sinne siihen kotiin? Nää sinne siihen kotiin. Joo, mä täällä otsasta puhuja. Otsasta. Tota vois oikees harjoitella. Tai no en mä tiedä, tekeekö tolla mitään sitten. Nyt tulla varmaan tee mitään. Mä en harjoittele tota enempää. Mä en tarpeeksi hyvä siihen silleen. 0 kontenttia ei enää olemassa. Tai siis niin. Se on kyllä Pärniä DS. Ei oo 0 kontenttia. Mut joo, mä teen sinne jotain paskaa sisältöä. Joo. Moi Roope, MTS kaikki hyvin. Ajattelin just lähteä kotiin. Juo samaan aikaan kun puhut tolleen, mitä? Ei sitä voi noin tehdä. Joo, en oo pitkä aikaa kyllä, en oo nyt pari viikkoa striimannut. Minun on viimeksi striimannut mun kanalle, en mä tiedä, mä oon vittu ollut ihan vittu outo. Mulla meni viimeksi niin pata jumi, kun mä pidin puhelinliveä ja se netti ei toiminut. Ja sen mulla oli se wifi-juttu. Pian mä alan taas livettelee. Mä vähän pelottaa. Mä vähän jännittää sit livettää. Mä pitkä aikaa livettää sinne. Aina joka päivä mä livetän tänne, mutta... No milloin se CS2 saa?
comeback-striimiin. Niin, en tiiä. Ehkä tota... No ainakin 2 viikon päästä Turkista tulee striimiin. Ne jatkaa betaa sit jengille. Niin mä katsoin tänään sitä. Mutta... Joo. Näytti ihan hauskalle. Okei. Okei. Ehkä ne on jakanut sen mulle, kun mä oon niin kova pelittelijä. Onhan pelannut 200 tuntia ainakin. Okei, hei kaverit, mä menen kottio. Nähdään huomenna. Huomenna Kirmo on myös täällä. Joten joo. Niin, mulle varmasti, jep. No niin, no mä just lähden kottio. Voidaan huomenna ostella. Mutta joo, niin mä lähden kotiin. Pitää vielä tehdä muutama juttu tuossa. Niin, nähdään hei huomenna. Kiitti kun olitte täällä. Kiva kun juttelitte mulle. Oli tosi kivaa hei. Pus pus. Näkyvillään. Hyviä ja kauniita unia teille. Moi moi. Moikka moi. Nuni moi. Okei, lopetiks mä? En mä lopettanut vielä. OK, AK. Moi moi.